No niin, mitä uutta meillä tuolla ITK-konferenssissa keväällä tulossa, niin varmaan ehkä se isoin uudistus on tässä tämä ITK-julkaisu. Eli niin kuin olemme tässä vuosien varrella todenneet, että sitä on aika paljon toivottu, että olisi tämmöinen ITK-julkaisu, johon jokainen esittäjä, joka esiintyy ITK:ssa sitten eri muodoissa, on workshopissa mukana tai foorumeilla tai on posterin esittäjä tai areenalla, niin hänellä olisi mahdollisuus kirjoittaa tämmöinen asiantuntija-artikkeli. Ja sitä kautta sitten se esityksen sisältö jäisi vähän niin kuin laajemminkin elämään myös ITK-konferenssin jälkeen. Ja nyt ollaan sitten päätetty tässä ITK-osalta, että tästä tulee vuosittainen verkkojulkaisu. Se on artikkelikokoelma, sillä on oma ISSN-tunnus ja ISBN. Ja sen artikkeleita voi jokainen sitten hyödyttää esimerkiksi omaa CV:tä tai julkaisuja, ja myöskin se voi olla osana oppilaitoksen julkaisuluetteloa. Julkaisusarjaa julkaisee Suomen e-oppimiskeskus, ja se artikkelikokonaisuus moderoidaan asiantuntijaraadin avulla ja toimittaa ITK-organisaatio verkkojulkaisuna. Ja tullaan julkaisemaan siellä ITK-konferenssin yhteydessä sitten. No, askelmerkit tähän julkaisuprosessiin, eli kaikilta, joiden esitys, mitä äsken mainitsin, niin jotka hyväksytään, niin tullaan kysymään sitten tämän hyväksymisilmoituksen yhteydessä, että haluaako kirjoittaa tämmöisen asiantuntija-artikkelin ITK-julkaisuun. Marraskuun loppupuolella tämä tieto sitten tiedustellaan, ja myöskin nämä hyväksytyt esitykset tulee sitten ehdottajille tiedoksi. Ja kirjoitusohjeet toimitetaan kaikille kirjoitushaluisille sitten joulukuun puoliväliin mennessä. Ja artikkelit, pitäisi sitten nämä viimeistellyt artikkelit, tulisi toimittaa maaliskuussa 15.3. mennessä osoitteeseen artikkelijat.itkconference.fi. Alustavasti olemme ajatelleet, että näiden artikkelien tämmöinen suosituspituus olisi noin 3-5 sivua, koska kirjoittajia on toivottavasti paljon. Meillähän on semmoinen lähes 200 esitystä ITK:ssa. Lähdetään sieltä workshopeista keskiviikkona ja sitten tullaan perjantain päätösluentoon, niin siinä välissä on noin 200 esiintyjää ja esitystä, jolloin katsotaan nyt sitten, kuinka moni innostuu kirjoittamaan. Mutta toivon mukaan tämä innostaa teitä, ja tietenkin voi kirjoittaa yksin ja yhdessä. Ja kun tämä on tämmöinen, voisiko sanoa, että hyvin monipuolinen kokonaisuus myöskin sisältö on hyvin laaja, niin pyritään tietenkin sitten rakentamaan siitä sellaisia mielenkiintoisia kokonaisuuksia, saman tematiikan esityksiä samaan kokonaisuuteen. Mutta kuitenkin niitä kaikki on omia artikkeleita. Saa myöskin kirjoittaa yhdessä muiden kanssa. Monesti se on vain suositeltavaa, ettei tarvitse yksin kirjoittaa. Ja vaikka niin esimerkiksi, että jos on itse esiintymässä, mutta sitten on kollegoja, jotka haluaa tulla kirjoittamaan mukaan, jotka eivät ole olleet ITK:ssa, niin sekin on mahdollista. Mutta tämä on näin pähkinänkuoressa nyt se, mitä lähdetään toteuttamaan yhdessä teidän kanssa. Ja toivon mukaan mahdollisimman moni innostuu tästä. Ja saamme sitten vuosittain aina tämmöisen hyvän artikkelikokoelman, joka aika hyvin kuvastaa myöskin sitä, että missä mennään digimaailman ja koulutusmaailman kentällä kunakin vuonna, ja mitkä asiat ovat pinnalla, ja minkälaisia erilaisia ratkaisuja ihmisillä on ollut, ja myöskin minkälaisia haasteita on koettu ja niin edelleen. Eli syntyy myöskin tämmöinen hyvä historiallinen prosessi sitten, jota toivon mukaan sitten jossain vaiheessa voidaan aina tarkastella ja katsoa, että miten maailma on mennyt eteenpäin näiden artikkelien kautta. Ja ehkä toisena asiana, mikä siellä nyt on, tämä CFP on nyt siellä käynnissä, eli tämä Call for Papers, eli teidän esitysehdotuksia odotamme täällä kiihkeästi. Nyt niitä on ihan mukavasti tullut. Meillähän on semmoisena uutuutena nyt, että meillä ei ole sitä toimintasessioa nyt ensi vuonna, mutta se tarkoittaa itse asiassa sitä, että meille mahtuu silloin enemmän näitä foorumiesityksiä. Eli se on siinä mielessä ihan kiva asia, koska silloin saamme vähän lisää tarjontaa vielä näihin esityksiin, ja sitä kautta niin kuin toivon mukaan entistä enemmän semmoisia esityksiä, jotka kiinnostaa sitten ITK-kävijöitä. Samoin nämä perinteiset muut mallit, eli areena-esityksiä on hienoa, jos saatte semmoisia aikaan, ja niitä tietenkin toivotaan olevan tämmöisiä laajaa yleisöä kiinnostavia, että siinä areenalle mahtuu hyvin väkeä. Ne voi olla myöskin paneelikeskusteluja, jos sellainen tuntuu kiinnostavalta.
Workshoppipäivässä on semmoinen uusi, että siellä on tietenkin koko päivän ja puolen päivän workshoppi, mutta nyt on myöskin semmoinen tunnin ja vartin workshoppi tarjolla. Eli että jos haluaa järjestää tämmöisen vähän lyhyemmän workshopin, niin silloin se on mahdollista. Ja toisaalta se voi olla myöskin ehkä yleisöllekin innostava siinä mielessä, että silloin kerkeää vaikka useammassa workshopissa olemaan saman päivän aikana. Ja tietenkin nämä foorumiesitykset ja posterit on niitä, mitä toivon mukaan saamme paljon. Ja ehkä olen aina sanonut sitä, että jos tekee foorumiesityksen, niin miksei tekisi myöskin posteriesitystä sitten samasta aiheesta, jolloin sitten se oma viesti saavuttaa vielä paremmin, koska kaikki eivät aina pääse kuuntelemaan esitystä, mutta posterit ovat siellä kaikkien tavoitettavissa aina sitten torstain ja perjantain aikana ja keskiviikkonakin osa.